3, 2, 1. Niikola. Ja homman nimenähän tässä lajissa oli vetää 4 kierrosta viestin malliin. Ensimmäisenä siellä hoidetaan hiihtohommia, hiihdetään kaloreita. Miehet hiihtää 20 kaloria, naiset ja miehet plus 50 hiihtää 15 kaloria ja naiset plus 50 hiihtää 12 kaloria. Hiihdon jälkeen suoritetaan uintiosuus, jossa lähdetään uimaan 100 metriä. Sieltä Old Randy Guys lähti ensimmäisenä liikenteeseen radalta 3. Seuraavana perään lähtee radalta 1 Reposet ja heti suoraan perään lähtee Team Menohalut radalta 2.